Paino jalustimilla vähän lähellä hevosta sit sinisellä. Nyt sä vähän jäit niinku luottaa siihen liikaa ja menit ite vähän liikaa kaulalle vaan. Okei, nyt menet sen siitä ravilla ja sitten voidaan tulla Sanna ja ton Tiian kanssa edestakaisin kerran, mutta hyppäät ensin. Se on niin pieni, että sehän ei tarvitse kauheasti vauhtia siihen. Se on just sinistä väriä, ne voi vähän kattoo ja sit sä jäät vähän niinku vaan tuudittautumaan, että kyllä tää tästä.